Jumalan armo ja rauha teille, ystävät, ja kiitos, kun kutsuitte tänne Tammijärvelle. Tämä on aivan taatusti ensimmäinen visittini tässä seurakunnassa. Tämä oli hieman vaikea löytää, ajoin ensin ohitse tuosta, kun jotenkin tämä jäi vähän katveeseen. Mutta hienoa todellakin, että täällä on lämmin Israel-tunnelma, Jumalan hengen täyttämä. Tällainen virvoittava tunnelma, joka aina alkaa noista lauluista. Se on todella hienoa, että tavallaan sytytetään ihmiset tähän Israel-teemaan tällä tavoin. Kuinka moni, ette varmaan kaikki tiedä, kuka minä olen. Ehkä jotkut on nähnyt minua tuolla telkkarissa, jotkut on ehkä lukenut allekirjoittaneen teoksiakin. Olen Vapaakirkon, Turun vapaaseurakunnan pastori eläkkeellä, toki ollut jo pitkän aikaa ja tätä nykyä paremmin tunnettu ehkä julistajana isälasioiden piiriltä ja sitten kirjailijana, TV-toimittajana ja TV:ssä asiantuntijana. Tällaisia kaikkia virkanimityksiä tässä eläkeläisellä on sitten suotu. Ja te, jotka ajattelette joskus ainakin pastorit, jotka ajattelevat, että kiva, kun pääsee eläkkeelle, niin sitten on rauhallisempaa. Minulla elämässäni ei ikinä ole ollut näin kiirettä kuin tällä hetkellä on. Ja siitä tietenkin saan kiittää tuota taivaallista isää, joka on jostain kumman syystä sitten antanut minulle tällaisen erikoisen tehtävän pitää näitä asioita, israelaisia esille. Olin pikemminkin Raamatun opettaja. Ja erikoisalueena niin oli Pyhän Hengen alue, Pyhän Hengen toiminta yksittäisessä uskovassa ja laajemmin seurakunnassa. Ja itse asiassa ensi kesänä, heinäkuussa, kun Jerusalemin uutiset jäävät tauolle, niin jokaisena 4. heinäkuun lauantaina niin tulee tällainen teema Pyhästä Hengestä, kuka hän on. Pyhä Henki ja seurakunta ja uskova ihminen, armolahjat. Ja sitten viimeisenä 4. osiona tulee sellainen hieman harvemmin ja ehkä monellekin saarnamiehelle vaikeampi asia käsitellä kuin Pyhän Hengen pilkka. Nämä kaikki raamattuun perustuvia ja johdattuvia aiheita ja ne koskettavat aina jokaista ihmistä. Siksi meidän on hyvä ymmärtää välillä näitäkin Jumalan Pyhän Hengen johdatusta ja opetusta seurakunnille. Tuolla meidän kirjapöydässämme on näitä mun teoksiani. Siinä on enää näitä muutamia uusimpia ja sitten noita vanhempia on tehty tuollaiseen aivan niin kuin Stockman mainostaa hullut päivät, mutta me emme nyt ihan niin hulluja ole, mutta kyllä me aika halvalla myydään kuin 5:llä kappale yhden kirjan, että niitä on 3 kirjan nippuja, se on 15, 4 on 20 ja niin edelleen. Kannattaa käyttää hyväksi, ne ovat aivan uusia teoksia ja hyvä antaa lahjaksi. Tämä korona 3 vuotta sitten, kun alkoi, niin sen vaikutukset ulottuvat edelleenkin tällaiseen pienen kustantamoon, joka meilläkin on ja siksi me haluamme antaa noita kirjoja luettavaksi ja lahjaksi. Ja siellä on myöskin erään hyvän ystäväni julkaisemaa Menora-lehteä. Se on tuolla kyltin takana, mutta sitä saa ottaa aivan vapaasti. Siellä on vissiin niitä 15-20 kappaletta. Että siinä on hyvä teksti ja taitaa siellä olla joku allekirjoittaneenkin kolumni mukana. Ja sitten noita vaimoni iki-ihania kortteja, niitä on siellä myöskin myytävänä ja ihan tiedoksi, että kaikesta tästä menee kymmenykset Israelin ja evankeliumin työhön. Joten tälläkin tavoin voidaan tukea ja siunata tuota kansaa ja maata. Sillä tukea ja siunausta tuo kansa todella tänään tarvitsee. Te olette varmaankin lukeneet ja kukapa olisi voinut välttyäkään uutisilta, jopa meidänkin mediassamme, jossa Israel tuomitaan jo kaikenlaisista demokratioiden rikkomisesta ja diktatuurin suuntautumisesta ja tällaisista asioista, kun siellä nyt on käyty vaalit 5.5 vuotta sitten ja
nyt nykyinen hallitus koettaa sitten toteuttaa silloisten äänestäjien toiveita ja niitä vaatimuksia, jotka tuolloin äänestäjät asettivat nykyiselle hallitukselle. Se on hiukan erikoista, että 2,5 miljoonaa juutalaista äänesti tätä nykyistä koalitiota. Tietään erinomaisen hyvin, että se tulee esittämään tämän oikeuslaitoksen uudistuksen, koska äänestäjät, se oli heidän vaaliteema, ja äänestäjät näin halusivat. Nyt siellä on muutama 100 000 opposition kuuluvaa vastustajaa, jotka on sitä mieltä, että heidän vähemmistön äänensä täytyisi kuulua paremmin kuin tuon enemmistön, joka sitten tuon hallituksen muodostui. Ei saa ole suinkaan sellainen tasapainoinen yhtäkoutta ja yhdistys, jollaisena minäkin joskus aikojen alussa 5 vuosikymmentä sitten, kun tuo maa sellaisenaan ja Raamattu alkoi elämään Israelinkin kohdalla, ajattelin, että kaikki nuo juutalaiset, ne vetävät yhtäköyttä ja ne toimivat tasapainoisesti ja harmonisesti ja uskovat Jumalaan ja käyttäytyvät kuin sivistyneet ihmiset. Tänään olen hieman toista mieltä. Israelissa on 38 puoluetta ja kaikki ovat tietenkin mielestään oikeassa ja tietävät parhaiten, miten asioiden tulisi mennä eteenpäin ja tietävät varmasti, kuka niitä parhaiten pystyisi hoitamaan. Näin se täällä meidänkin poliittisessa elämässä on, että ei tässä Israelin politiikka ei juurikaan eroa siitä. Tällä hetkellä Israel on todellakin ongelmissa. Se on sekä sisäpoliittisesti että ulkopoliittisesti ongelmien keskipisteessä. En sano, etteikö Israel selviäisi näistä ongelmista. Se on Jumalan määräämä asuinalue määrätylle kansalle. Ja sitä taustaa vasten heidän tulevaisuutensa on turvattu. Mutta toisaalta niin myöskin Israel ja Jumalan profetioita ja tahtoa vastustavat voimat tekevät tietenkin kaikkensa, jotta nuo profetiat eivät toteutuisi, jotta Jumalan tahto ei toteutuisi. Tässä nähdään laajempana kokonaisuutena, ja niin se täytyy ymmärtää, vain hengellinen taistelu. Joskus tämä hengellinen taistelu, se suppeutuu näissä hengellisissä, jopa vapaissakin suunnissa aivan liian kapea-alaiseksi ajattelumalliksi, että siellä on Palestiina, jolle täytyy saada oma valtionsa ja mielellään puolet Jerusalemista sen pääkaupungiksi. Se on oikeus ja se on kohtuus. Näin ajatellaan tänään humanisti ajatellen ja sitten unohdetaan toki tällainen laajempi kokonaisuus, josta olen tässä vuosikymmenien aikana myöskin koettanut tai olen koettanut pitää sitä esillä. Ja lähden tuolta ihan vaikka vertailukohtaisesti ymmärtämään asiaa, kun Joosuan johdolla tultiin Jordanvirran itäiselle puolelle, sinne Moabin arolle, josta Raamattu meille mainitsi, ja joka itse asiassa siinä vastapäätä Jerikoa, tuo valtava tasanko, se on vieläkin kutakuinkin tasanko maata. Sinne tultiin ja sitten Joosua, joka oli saanut käskyn ylittää virtaa ja ottaa maa haltuunsa, tietenkin toimi tämän annetun käskyn mukaan. Ja kun käsky oli äärettömän, sanoisinko tällä hetkellä, tätä humanitaarista ajattelumallia taustana pitäen, se oli melkoisen radikaali. Menkää Jordanin yli ja ottakaa maa haltuunne. Jumala ei antanut siinä mitään kompromisseja. Eihän yleensäkään tee itsensä kanssa kompromisseja. Jos hän on luvannut jonkun maa-alueen jollekin, niin hän käyttää tätä suvereenia maailmankaikkeuden luojan tekijän oikeuttaan ja yksinkertaisesti vain määrää asiat jollain tavalla. Ja tuo ajatus oli, että te ajatte sieltä kaikki tuon Kanaanin maan asukkaat pois tieltänne ja hajotatte heidän epäjumalan palveluspaikkanne, paikkansa ja otatte sitten maan haltuun. Siis kun nuo käskyt luetaan nopeasti, niin ne on helpompi sivuuttaa,
Mutta kun se selvennetään, mitä ne kaikki pitää sisällään. Alueella oli tuolloin muutamia kymmeniä tällaisia pieniä kaupunkivaltioita, niin Jordanin rannalta aina Välimerelle saakka. Ja kaikki ne tuli hävittää. Mitään ei saanut jättää jäljelle. Siellä palvottiin epäjumalia, paria 30 erilaista epäjumalaa. Ja nyt kun Jumala toi omaisuus kansansa sinne, jolle hän oli antanut tällaisen velvoittavan oikeuden toimia hänen pappisvaltakuntanaan, levittämään ainoa oikeaa tietoa maailmankaikkeuden luojasta, niin itse luen tämän käskyn hyvin selkeästi siten, että puhdistakaa tuo pöytä kokonaan ja aloittakaa kaikki tavallaan puhtaalta pöydältä. Silloin minkäänlainen epäjumalan palveluksen jäännekään ei saa olla rasittamassa teitä eikä olla esteenä Jumalan suhteen toteutumiselle. Sitä tuo Joosuan sama käsky piti täsmälleen sisällään. Ja Joosuan valloitusretket kestivät 7 vuotta ja iso osa tuosta maasta jäi kuitenkin valloittamatta ja puhdistamatta. Ja siitä eteenpäin toteutui Jumalan tämän käskyn toinen puoli. Ja jos ette toimi tällä tavoin, niin noista asukkaista, jotka te jätätte tuonne Kanaanin maahan, heistä tulee teille piikkejä kylkiinne ja tutkaimia, jotka tulevat häiritsemään teitä, teidän elämänne. Ja silloin Jumala joutuu toimimaan täysin toisin tavoin. Se oli kuitenkin selkeästi annettu käsky. Ja yhtä lailla monet profeetat, kymmenet, lähes kaikki profeetat ovat toistaneet myöskin tuota, että Israel on kerran, Jumala on palauttava kansansa kerran tuohon oman maahansa ikuisiksi ajoiksi, koska hän on sen luvannut heidän isilleen. Tämä Joosuan sama käsky ymmärretään tänäänkin kristillisissä piireissä ja vielä jotenkuten hyvin. Todetaan, että no, se oli 3500 vuotta sitten. Ei se nyt enää meitä koske niin paljon. Annetaan sen olla häiritsemättä enää tätä hengellistä ajattelua Israelista. Mutta kun sama asia toistuu tänään, kun Jumala haluaa palauttaa oman kansansa tuohon maahan, jossa palvottiin Allahia, islamia, Muhammedia, kaikkia näitä raamatun vastaisia uskontomalleja, mitkä siihen sitten liittyvätkin. Tänään ei tahdota enää kristillisessäkään piirissä ymmärtää laisinkaan, että mitä Jumala oikein tarkoittaa. Eihän tämä tällainen sovi. Pitäähän sinne nyt antaa tällaista humanitääristä ajattelua mukaan. Pitäähän meidän ymmärtää, että siellä on 5 miljoonaa palestiinalaista, 2 miljoonaa Gazan puolella ja 3 länsirannan puolella Juudeassa ja Samariassa, jossa jotenkin heidänkin täytyy siellä pystyä elämään, joten ainoa oikea tapa on muodostaa Palestinan valtio ja mielellään sitten puolet Jerusalemista sen pääkaupungiksi. Tämä ei kuulu laisinkaan Jumalan antamaan ilmoitukseen. Eli nyt kun koetan tätä hahmottaa ja tiivistellä, tänään kristikunta on monessa kohtaa asettumassa Jumalan selkeää ilmoitusta vastaan. Se ei ole mikään vähäpätäinen asia. Se on asia, joka täytyy ottaa vakavasti. Aikanaan profeetta Joel ilmoitti, että tulee aika, jolloin Jumala tuo kaikki pakanakansat, siis kaikki ei-juutalaiset kansat, alas Josafatin laaksoon ja käy siellä oikeutta niitä vastaan, kansansa ja perintöosansa Israelin tähden. Puhutaan kaikista pakanakansoista, niin se tarkoittaa todellakin kaikkia ei-juutalaisia kansoja. Ensimmäisenä meille tulee tietenkin mieleen Israelia ympäröivät arabivaltiot, jotka ovat osallistuneet kaikkien puolen tusinaan juutalaisvaltiota vastaan käytyihin sotiin. Ajatellaan, että niitähän se nyt ensisijaisesti tietenkin koskee. Kyllä minä luen tuon sanan kaikki tarkoittamaan myös vaikka mitä suomalaisia. Ja jos tänään otetaan, tehdään otos suomalaisten keskuudessa tuolta kadunmieheltä, miehestä toiseen, niin veikkaan,
että 70% 2/3 on sitä mieltä, että Israel toimii väärin, kun ei anna palestinalaisille omaa valtiota. Jos tämän tiivistää kristikuntaan, niin ainakin EVLUT-puolella ollaan hyvin voimakkaasti tällaisen humanitaarisen ajattelun puolella, joten sieltä puolelta varmasti prosenttiluku nousee suuremmaksi, mutta uskon kuitenkin ja toivon, että vapaissa suunnissa, raamattu-uskollisissa, kristityissä piireissä asiaa ymmärretään niin kuin Jumala on se meille ilmoittanut, eikä siitä ole poikkeamista. Kuitenkin Israelin vastaisuus on tänään juuri ehkä näitä taustoja vasten noussut tavattoman voimakkaaksi. Siksi tuo kansallisi tarvitsee meidän tukeamme ja rukouksiamme. Meillä on näitä Jumalan antamia kehotuksia, jotka suuntaavat meidän ajatuksemme ja toimintamme juuri tähän suuntaan. Niitä on Raamatussa useita, eikä niitä ole mitään. Yhtään ainuttakaan niistä ei ole vielä peruttu. Joten Israelin kysymys tulee jakamaan vielä jatkossa yhä voimakkaammin niin seurakuntia kuin tietenkin tätä ulkopuolista maailmaa, joka ei kovinkaan paljon siitä tällä hetkellä edes perusta. Ja nämä viimeaikaiset, tämän alkuvuoden aikaiset tapahtumat ovat tietenkin taas tuoneet vettä myllyyn tässä nimenomaisessa ajattelumallissa, juutalaisvastaisuudessa, tämän hallituksen vastustamisessa. Ja nyt itse asiassa, kun Israel on sisäisessä kriisissä, niin siltikin tahdotaan ymmärtää se, että hallitus on aina väärässä ja oppositio aina oikeassa. Näinhän se menee meilläkin, kun katselee noita eduskunnan kyselytunteja. Ja niin se antaa tuota hieman erikoisen kuvan todellakin tästä Israelin sisäpolitiikasta. Eivät te sellaisenaan kriisissä ole. Nyt on kysymys mielipideeroista ja nyt on voimakkaasti myöskin aikaisempi juutalaisvaltion hallinto, eli edellinen pääministeri Lapid Bennett-yhdistelmä, joka oli itse asiassa ollut tuo johdattamassa asetelmia juuri tähän. He tekivät niin voimakkaita kompromisseja muun muassa Libanonin merirajasuhteen, palestinalaisten suhteen, Hamasin suhteen Gazassa, Hizbollahin suhteen. Ja hyvin laimeasti suhtauduttiin myöskin Iranin leviämiseen tuonne Syyrian puolelle. Ja nyt kun tuli uusi hallitus, jolle äänestäjät olivat antaneet mandaatin toimia radikaalimmin näissä asioissa, nyt se onkin sitten yhtäkkiä väärässä. Kyllä he tästä toipuvat ja todennäköisesti jonkinlainen kompromissi siinä on, tai siitä on pakko löytyä tulevien kuukausien aikana. Mutta se on saanut aikaan tällaisen ulkopoliittisen reaktion, jossa Israelin viholliset, ja heitä kyllä on riittävästi, he ovat tarttuneet tähän tilaisuuteen hyvin voimakkaasti ja pyrkineet ymmärtämään asian niin, että nyt juutalaisvaltio on heikko, sillä ei ole enää selkeää johdonmukaista ulkopoliittista linjaa, vaan sitä pystytään nyt haavoittamaan ja tekemään tällaisia yllätyshyökkäyksiä, joita onkin tullut todella runsaasti. Oikeastaan Israelin nykyhistorian aikana milloinkaan 3 kuukauden aikana ei ole tapahtunut näin valtavia väkivaltaisuuksia silloin, kun ei ole siis sotatila ollut kyseessä, kuin nyt on tämän kevään aikana tapahtunut. Niissä on eräs erikoinen piirre näissä Israelin väkivaltaisuuksissa. Ne kulminoituvat hyvin voimakkaasti yhteen ja samaan paikkaan. Ja ovat itse asiassa lähtöisinkin sieltä, eli nimenomaan Jerusalemin ja siellä etenkin Temppelivuoreen. Temppelivuori on aika erikoinen paikka. Se on mun tuon tulevan teokseni nimi, joka ilmestyy syksyllä. En mä käsitellä siinä Temppelivuorta historiallisena kokonaisuutena, vaan viittaan siinä toki monteen eri otteeseenkin. Mutta tapahtumat Temppelivuorolla ovat saaneet liikkeelle sellaisia voimia Israelissa ja sen ulkopuolissa, noissa arabivaltioissa, jotka ovat niin kuin yhdistäneet heidät tietynlaisiin toimenpiteisiin. Iran on tällä hetkellä suunnittelemassa 3 eri
yhteistyökumppaninsa kanssa yhteistä yllätyshyökkäystä Israeliin. He ovat vakuuttuneita siitä, että nyt on otollinen aika kokeilla juutalaisvaltion kestävyyttä tai oikeastaan pikemminkin tavoitella sen määrätynlaista tuhoamista. On erikoista, että meidän sellainen laitos kuin Yhdistyneet kansakunnat, joka pitäisi olla tasapuolinen, objektiivinen laitos ja kohdella kaikkia jäsenvaltioitaan tasapuolisesti samalle viivalla, niin se ei toimi laisinkaan näin. Pelkästään temppelivuoreen liittyvät asiat ovat saaneet YK:n turvallisuusneuvoston kokoontumaan 4 kuluvan vuoden aikana hätäistuntoon. Ja kaikki liittyy siihen, että eräs juutalainen mies, nykyinen kansallisen turvallisuuden ministeri, käveli 3. tammikuuta aamulla kello 7-7.13, käveli tuon vajaan vartin verran temppelivuorella, johon hän on täysi oikeus. Tuohon aikaan juutalaiset saavat muutakin kävellä siellä ennen noita palestinalaisten rukoushetkiä, jotka alkaa 8. Se on sopimusteitse aivan oikein. Sama mies oli käynyt viime vuonna siellä useita kymmeniä kertoja. Viime vuonna juutalaisia vieraili temppelivuorolla yli 50 000, aina niihin aikoihin, kun se on sallittu. Nyt kun tämä sama mies, Itamar Ben-Gvir, meni sinne kansallisen turvallisuuden ministerin ominaisuudessa, niin se sai YK:n pomppaamaan jaloilleen ja Kiina ja Afganistan kutsuvat turvallisuusneuvoston hätäistuntoon. Ja syytä levitettiin, että Israel olisi hyökännyt Al-Aqsa moskejaan ja niin edelleen. Ja vielä enempi syytettiin ja otettiin argumenteiksi sitä, että jollei se nyt ihan suoraan sinne Aksa moskeaan hyökännyt, niin se kävi kuitenkin katselemassa, mihin voisi sijoittaa tulevan 3. temppelin ja uhrialttarin, jotka ovat siis juutalaisuuden, torajuutalaisuuden tavoitteita lähiaikoina. Tällaiset asiat, jotka ovat tavallaan, niihin ei voi konkretisoida yhtään mitään. Ne ovat tuolla ilmassa leijuvia asioita. Ne ovat kuitenkin saaneet maailmanjärjestön kokoutumaan hätäistuntoon. Sitä ennen se kokoontui turvallisuusneuvosta hätäistuntoon, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainan runsas vuosi sitten. Nyt nämä temppelivuoreen liittyvät täysin olemattomat asiat on nostettu samalle tasolle kuin toisen valtion väkivaltainen hyökkäys toisen itsenäisen valtion. Oi aikoja, oi tapoja, tekisi mieli sanoa, että jossain kohtaa nämä Israeliin liittyvät ja palestinalaisten agiteeraamat asiat niin ajavat yli ymmärryksen. Niistä on tehty sellaisia ylimitoitettuja suureita, joilla ei ole mitään tällaista todellisuuspohjaa, mutta ne ovat mielikuvien muokkaamista juutalaisvaltiota vastaan. Ja tässä kohtaa täytyy myöntää, että ne ovat onnistuneet tässä aika hyvin. Israel on erinomaisen hyvin vastatuulessa lähes kaikkialla, niin kuin alussa mainitsin, myöskin aivan kristillisissä piireissä. Mun aiheeni itse asiassa oli tähän ensimmäiseen osioon, oli, että miksi ei tänäänkään tai vuosikausin olla neuvoteltu rauhasta Israelin ja palestinalaisten välillä. Viimeksi rauhasta neuvoteltiin yli 10 vuotta sitten, Obaman aikaa. Ja on tietysti erikoista, että ajatellaan, että mihin tämän yli 10 vuoden aikana nämä rauhanneuvottelujen elementit ovat sitten kadonneet, kun enää ei kukaan Yhdysvaltojen presidentti Trump kokeili jonkun verran tätä rauhanprosessia. Hänellä oli ajatuksia tietystä Palestinan valtion muodostamisesta. Hänellä oli valtavia rahoitussuunnitelmia, jopa 50 miljardia dollaria käytettäisiin palestinaisvaltion muodostamiseen sellaisille rajoille, jotka myöskin sitten tyydyttäisivät palestinalaisia ja israelaisia. No, palestinalaisia ei tyydyttänyt mikään tällainen rahallinen korvaus eikä mikään muu alueellinen vaatimus kuin se, että palataan vuoden 1967 sotaa edeltäville rajoille, jossa koko Länsiranta ja Itä-Jerusalem, vanha kaupunki ja temppelivuori mukaan lukien, olisivat automaattisesti heidän
heille kuuluvia asioita. Ja tänäänkin heidän, he kyllä tulevat mielellään neuvottelupöytään, sitä eikä kieltäminen, mutta heidän asetelmansa neuvottelupöytään on hieman erikoinen. Jos he tulevat neuvottelupöytään, jos voidaan etukäteen jo sopia lopputuloksesta, jos voidaan sopia siitä, että palataan tuolle vuoden 67 sotaa edeltäville rajoille ja jaetaan Jerusalem kahtia siten, että vanha kaupunki ja temppelivuori kuuluvat yksinomaan palestinalaisille, niin sitten ne tulevat tuonne neuvottelupöytään. Tietenkin voidaan enää kysyä, että mistä sitten enää neuvotellaan, kun juuri näistä asioista on neuvoteltu viimeiset 40-50 vuotta. Ja sikäli he ovat maalanneet itsensä huoneen nurkkaan, että ei tarvitse tulla neuvottelupöytään, jollei tuloksesta olla varmoja jo etukäteen. No, sellainen tapahtuma ajattelumalli, jota nyt mielellään ajatellaankin, että Israel suostuisi jollain ihmeen tavalla jakamaan Jerusalemin. Tämä nykyinen hallitus ei sitä tee, edellinen olisi voinut sen tehdä. Ja sen takia se ei pitkälle pötkinytkään. Niin se tuntuu täysin mahdottomalta. Jerusalem on koko juutalaisuuden sydän. Se on kaupunki, josta lähes kahden vuosituhannen hajannuksen diasporan aikana sanottiin ensi vuonna Jerusalemissa. Se loi toivoa hajannuksessa oleviin juutalaisiin. Se loi toivoa, että vielä kerran toteutuu Jumalan lupaukset, että me saamme palata tuohon omaan maahamme, omaan kaupunkiimme. Ja kun he lopulta sitten 67 sodassa tuon vanhan kaupungin valloittivat, sitä ennen heillä oli ollut tuo länsipuoli Jerusalemista, tämä uudempi puoli, mutta se ei ole juutalaisuuden sydän. Juutalaisuuden sydän on se paikka, temppelivuori ja vanha kaupunki. He vannoivat, että ikinä emme lähde täältä enää pois. Ja tämä vala sellaisenaan on hyvinkin perusteltu, sille se pohjautuu Jumalan itsensä antamaan lupaukseen tuosta kaupungista, joka on pysyvä jakamattomana, niin kuin psalmin kirjoittaja asian ilmaisee. Ja se on myös ainoa paikka, johon maailman kaikkeuden luoja on pannut oman nimensä asumaan ikuisiksi ajoiksi. Nämä asiat tekevät Jerusalemista jotain aivan ainutlaatuista. Ne antavat sille jotain sellaista ikuisuuspohjaa, jota eivät maalliset toimijat, YK:t ja kumppanit voi milloinkaan tehdä, eikä niillä ole milloinkaan sitä oikeuttakaan. Kun Salomon temppelin vihkimysseremonioissa, josta ensimmäinen kuningaskirja meille mainitsee, Jumala ilmoitti, että olen asettava nimeni asumaan tänne ikuisiksi ajoiksi. Hän todellakin tarkoittaa sitä, ja kun me luemme Raamattua jakeelta eteenpäin ilmestyskirjan viimeisen lukun saakka, me huomaamme, että hän ei ole missään kumonnut tätä päätöstään eikä ilmoitusta. Se on siis voimassa oleva ilmoitus. Ja se pitää paikkansa, ja siihen juutalaisuuden sydän ja rakkaus Jerusalemin ja tuohon maahan, se pohjautuu ja se tulee pysymään. Ja yhtä lailla vastaavasti Jumalan tahtoa vastustavat elementit pyrkivät tekemään näitä Jumalan ilmoituksia mitättömiksi. Tuo paikka on sikäli tavattoman erikoinen. Se ei ole muuten kaupunkina mitenkään kummoinen. Jos ajatellaan Jerusalemia kaupunkina, olen itse käynyt siellä kymmeniä kertoja, niin kuin varmasti osa teistäkin, niin eihän tuo kaupunki ole sellaisena mitenkään erikoinen. Ensinnäkin siinä on erittäin vaikea päästä. Ihan normaalista ajatellaan, se on jyrkässä vuorimaassa 800 metriä merenpinnan yläpuolella. Siellä ei ole kunnon lentokenttää, siellä on vain pieni lentokenttä. Se ei ole meren äärellä, se ei ole se satamakaupunki. Se ei ole minkään kaupan keskus, ei siellä liikutella mitään tällaisia kansainvälisiä suuria pääomia ja
ja rahavirtoja. Se ei ole myöskään siis rahamaailman keskus. Kuitenkin tuo kaupunki on tällä hetkellä kaikkein tärkein ja eniten mainittu, puhuttu ja kiistelty kaupunki kaikkien muiden suurkaupunkien rinnalla. Enemmän puhutaan Jerusalemista kuin New Yorkista, Pariisista, Lontoosta, Moskovasta, Tokiosta yhteensä. Jerusalem on aina keskipisteessä. Ja Jerusalemista vielä tähdennettynä tuo temppelivuori. Ne ovat asiat, jotka pyörivät ihmisten mielissä. Kaikki tietää suurin piirtein jotakin niistä ja suurin osa on vielä sitä tietävinä vielä enemmän. Tuossa kaupungissa kuitenkin tapahtui jotakin sellaista 4 vuosituhatta sitten. Silloin se ehkä ei ollut vielä tuolla nimellään kaupunki, mutta siellä sydämessä oleva Morian vuori, siellä tapahtui Abrahamin ja Jumalan välinen liitto. Tämä oikeastaan Jumala itse solmi liiton Abrahamin kanssa, ikuisen liiton ja sen, mitä hän ei tuolloin pannut ihmisen tehtäväksi, eli uhrat Abrahamin ei tarvinnut uhrata omaa poikansa. Jumala itse teki 2000 vuotta myöhemmin ja uhrasi oman poikansa ihmiskunnan syntien, sinun ja minun syntiemme vuoksi. Se tekee tuosta kaupungista paikasta Jumalalle tavattoman tärkeän. Ja tuohon saman kaupunkiin, jossa ihmiskunnan synnit sovitettiin, sinne myös ihmiskunnan syntien sovittaja on palava vielä kerran takaisin ja perustava 1000 vuotta kestävä rauhan valtakunnan. Siksi tuo kaupunki on tärkeä, koska siellä on solmittu jotakin sellaista, joka on iankaikkisesti, ikuisesti kestävää. Tämä maallinen ja maalliset suurkaupungit tuhoutuvat toinen toisensa jälkeen jossain vaiheessa, mutta Jerusalem ja sen merkitys tulee pysymään. Sen ongelma toiselta puolelta on se, että paikalliset ortodoksijuutalaiset pyrkivät rakentamaan sinne tuon profetta Danielin muun muassa ja Paavalin korintolaisille mainitseman temppelin uhrialustan ja aloittamaan siellä vanhatestamentilliset uhritoimitukset miellyttääkseen sillä tavoin Jumalaa ja palauttaakseen omasta mielestään tämän Jumalan suhteen, joka on nyt rikki ollut jo 2000 vuotta, palauttaakseen sen ennalleen. Tämä on sikäli erikoista, että vaikka me kristityt rukoilemme näiden asioiden puolesta, niin meidän on aina hyvä muistaa, että minkä puolesta me rukoilemme. Rukoilemmeko se sen puolesta, että juutalaiset saisivat rakennettua tuon uhrialtarin ja temppelin ja aloitettua nuo uhritoimitukset ja tätä taustaa vasten myöskin Danielin ja monen muun profeetan ilmoitukset, taivaalliset ilmoitukset toteutuisivat. Koska se puolestaan on tavallaan niin kuin isku vasten Kristuksen kasvoja, sillä hän sovitti ihmiskunnan synnit jo 2000 vuotta sitten, eikä siihen ole lisäämistä yhtään ainoa kyyhkysen poikaa, ei yhtään mitään enää tuon uhritoimituksen, kertakaikkisen uhritoimituksen lisäksi. Se on kerta suoritus koko ihmiskunnan syntien, myös juutalaisten syntien edestä. Ja se ja vain se luo sillan juutalaisten ja Jumalan välille uudelleen. Ei näiden uhritoimitusten aloittaminen. Jotkut ovat tehneet näistä sellaisia johtopäätöksiä, että siksi, että juutalaiset surmasivat Jeesuksen, Jumala suuttui heille niin perusteellisesti, että hän antaa heidän sitten vielä kärsiä Jaakobin ahdistukset ja kaikki nuo vielä toteutumattomat profetiat ja tavallaan lepyttääkseen itseään. Tämä on tällainen harhainen ajattelumalli, sillä koko tämän prosessin, Kristuksen sovitustyön, uhrikuoleman, ylösnousemus, kaikki nämä oli jo ilmoitettu ennen kuin yhtään mitään oli tapahtunut, juuri sillä hetkellä, kun
Abrahamin ja Jumalan välinen liitto solmittiin. Ja siitä siunauksesta, se siunaus on oleva edelleenkin sitä samaa siunausta, joka päättyy sitten Kristuksen sovitustyöhön, joka tuossa yhteydessä mainittiin. Mutta jostain syystä kuitenkin Israel joutuu kansakuntana vielä käymään läpi tiettyjä meille ajattelumalliltamme epämiellyttäviä asioita. Ne on kuitenkin profetoitu ja niistä ei käy kiistäminen eikä se auta, että me ajattelemme, että miksi Jumala nyt toimii näin. Kun hän on selkeästi sanassaan ilmoittanut, että hän tulee toimimaan näin, ne on vaan otettava siltä näköalalta huomioon. Se, että profeetta Sakaria, joka on itse asiassa eräs voimakkaimpia lopun ajan profeettoja, on ilmaissut selkeästi myös ne tapahtumat Israelin kansalle, jolloin heidän jumalasuhteensa ennallistuu. Niin jostain syystä he eivät lue näitä sillä intensiivisyydellä kuin pitäisi. Rovasti Risto Santala, joka on pitkälti ollut minun tällainen hengellinen oppi-isäni, en sano mentorini, vaikka olen useasti hänen kanssaan keskustellut, lukenut kaikki hänen teoksensa, niin hän on kuitenkin tavattoman paljon vaikuttanut mun tällaiseen tähän teologiseen ymmärrykseeni juutalaisten ajattelutavasta, joka valitettavasti puuttuu moneltakin julistajalta, sillä meidän kristin uskomme juuret, ne ovat erittäin syvällä juutalaisessa vanhan testamentin profetioissa, ja ne kumpuavat sieltä vasta uuteen testamenttiin, joka tavallaan realisoi nämä vanhan testamentin profetiat. Ja vielä niistä on osa toimimatta tai siis tulematta päätökseen. Jotenkin tuntuu vaikealta ajatella, että juutalaiset hyppäävät yli monet tällaiset suuret messiaaniset profetiat ja ilmoitukset ja katsovat, että nämä liittyy liikaa tähän kristittyjen Jeesus-mielikuvaan ja eivät siten niitä voi hyväksyä. Toisaalta Jesaja, samoin kuin Jeesus itse Paavalikin asiasta mainitsi, niin juutalaisuudella on tällä hetkellä edelleenkin tuo peite silmillään. Kuinka monen juutalaisen kanssa keskustelenkin, niin se käy tavattoman selkeästi esille. Eräs hyvä ystäväni, joka luki teologia Åbo Akademissa 5 vuotta ja koetti syventää ymmärrystään, hän on juutalainen siis, koetti syventää ymmärrystään vanhaan ja uuteen testamenttiin. Hän on aivan pihalla kuin lumiukko, kun alettiin keskustelemaan näistä tietyistä toteutumattomista profetioista. Hän kysyi, että miten sinä voit, vaikka et osaa vanhaa testamenttia niin hyvin kuin hän, miten ihmeessä sinä voit ymmärtää tämän asian tällä tavoin, kun mulle ei se selviä ollenkaan, hän sanoi itsestään. Sanoi, että tämä peite, josta Jesaja mainitsi, se on edelleen teidän silmillänne. Ja vasta kun Jumala itse nostaa tuon peitteen teidän silmiltänne, te tunnistatte hänet, jonka olette lävistäneet, josta profeetta Sakaria mainitsi. Ja se tapahtuu vasta tuolla juuri Kristuksen fyysisen paluun yhteydessä Öljymäelle. Sakaria 14, muistaakseni jae 5. Ei mennyt perille millään. No se on heillä tämä peite silmillään ja tämän peitteen on Jumala on nostanut jo usean 10 000 messianisen juutalaisen silmissä, siis Israelissa ja maailmanlaajuisesti ehkä 200 000 juutalaisen silmiltä maailmanlaajuisesti siis. Mutta kansakuntana heitä on vielä 7-18 miljoonaa. Niin puhutaan marginaalisesta ryhmästä, vain promillen osista. Siksi evankeliumin sanoman vieminen on tavattoman tärkeää, rukoileminen heidän puolestaan, että he löytäisivät Messiansa. Se on meille kristityille tavattoman oleellinen asia.
Me emme pysty heitä käännyttämään, mutta me voimme tukea omalla panoksellamme niitä messianisia juutalaisseurakuntia, jotka toimivat tällä tavoin. Voimme tukea ja rukoilla heidän työnsä puolesta, että mahdollisimman moni juutalainen mies, nainen, siskomme ja veljemme löytäisivät Jeesuksen vapahtajanaan vielä tässä ajassa. Aikanaan se tapahtuu koko kansalle, mutta sitä ennen heidän täytyy käydä läpi ilmestyskirjan Danielin viimeisen 70 vuosiviikon tapahtumat, Jakobin ahdistus ja siihen liittyvät kauhut. Profeetta Sakarian maininta, Sakaria 13, siinä jakeet 8 ja 9, jotka mainitsee, että näin on käyvä koko maassa. Kaksi osaa siitä saa surmansa ja hävitetään. Tämä sana maassa on hebreaksi haaretz, joka tarkoittaa todellakin valtiota, maata. Eli holokaustissa tämä ei toteutunut. Kaksi osaa siitä hävitetään ja saa surmansa. Ja vasta sen kolmannen osan Jumala vie tuleen ja sulattaa ja koettelee heitä niin kuin höpeä ja kulta koetellaan. Ja vasta se kolmas osa kansasta katsoo hänen, jonka ovat lävistäneet. Ja huutaa avuksi hänen nimeään ja toteaa, että se Herra minun Jumalani ja Jumala sanoo, se on minun kansani. Nämä asiat ovat vielä edessäpäin. Siksi on tavattoman tärkeää, että me ymmärrämme tuon juutalaisevankelioinnin. Se on Jumalalle jokainen sielu on tärkeä. Hän ei katso henkilöön, mutta erityinen painoarvo on meille aina annettu juutalaiskansan kohdalle. Eivät he ketään pelasta, mutta he ovat sellainen kansakuntien majakka, jonka tapahtumia profetaalisesti seuraten me ymmärrämme, missä ajassa kulloinkin liikumme. Palaan taas hetkistä tuohon rauhanneuvotteluasetelmaan, ja kun siinä yksipuolisesti syyllistetään Israel, että miksi Israelin hallitus ei toimi tällä tavoin, miksi se ei ole riittävän humaani, miksi se ei ymmärrä palestinalaisten ongelmaa, niin heillä on kyllä siihen selkeät perusteet. Kun tällainen omatekoinen historioitsija, kun itsekin olen itse seurannut tavattoman paljon dokumentti pohjalta Israelin kansan historia viimeisen runsaan sadan vuoden aikana, josta löytyvät kaikki elementit ymmärtämään tätä nykyistäkin tilannetta, niin ei tarvitse edes tehdä johtopäätöksiä, lukee vain dokumentteja ja katsoo, miten asiat ovat olleet ja mitä on sovittu, mitä on luvattu ja mitä lupauksia ei ole pidetty. Ja silti kuitenkin toista osapuolta vaaditaan pitämään tietyt asiat, joita toisen osapuolen ei tarvitse laisinkaan kunnioittaa. Pelkästään tuo Israel-Palestina-kysymys, se on helppo yksilöidä ja helppo analysoida vuoden 1948, eli juutalaisvaltion itsenäistymisen jälkeen. Silloinhan yhdistyneet kansakunnat tunnusti juutalaisvaltion ja valtiot, lähes kaikki valtiot sen tekivät myöskin vähitellen, ja tuolloin tehtiin tällainen tietynlainen suositus YK:n puolelta, miten tuo valtio tultaisiin jakamaan myöskin toisen osapuolen tarpeet huomioiden, siis lähinnä palestinalaisten. On hyvä muistaa ja huomioida se, että yksikään Israelia ja ympäröivistä arabivaltioista eikä sen valtion sisällä asuneet palestinalaiset ryhmittymät hyväksyneet yhtään mitään YK:n päätöslauselmaan liittyen. Heidän tavoitteensa oli alusta alkaen juutalaisvaltion tyhjentäminen, sen juutalaisten ajaminen mereen tai surmaaminen. Ja tätä he yrittivät jo, ovat yrittäneet 6 eri kertaa. Ja kun tänään me puhumme, ja itse en tietenkään puhu, mutta kun suuret päättäjät puhuvat, että pitää noudattaa tuon vuoden 1967 sotaa edeltäviä rajoja, niin herää väistämättä kysymys, miksi ei perustettu palestinalaista valtiota silloin,
kun tuon 19 vuoden ajan ja Jordania miehitti nykyistä länsirantaa ja Itä-Jerusalemia, temppelivuorin mukaan lukien, siis vanhakaupungin mukaan lukien. Niin miksi tuon 19 vuoden aikana ei perustettu noille alueille valtiota nimeltä Palestiina? Jordania itse oli saanut rajansa 3 vuotta aikaisemmin, vuonna 1945 YK:n perustamisen aikana, niille rajoille, jotka sillä on tänäänkin. Ja kun 3 vuotta myöhemmin syttyi nämä vapaussodat 1948-1949, niin Jordania tuli laittomasti alueelle, joka ei sille enää kuulunut. Jos he niin voimakkaasti haluavat olisivat halunneet tuota valtiota nimeltä Palestiina tuolle alueelle, niin se olisi ollut vain läpihuuto juttu YK:ssa. Miksi sitä ei silloin syntynyt? Kukaan ei uskalla esittää tätä kysymystä vakavassa mielessä. Keksitään kaikkia verukkeita. Joka tapauksessa tuon 19 vuoden aikana se olisi mennyt läpi yhdistyneessä kansakunnissa, eikä Israel olisi sitä vastustanut. Nuori valtio, jossa oli valtaosa, iso osa oli holokaustista selvinneitä, saivat vihdoinkin 2000 jälkeen oman maan. He olisivat hyväksyneet sen, jos se olisi myös taannut rauhan heille. Näin ei kuitenkaan käynyt, vaan vuonna 1956 perustettiin Fatah-niminen organisaatio, ja vuonna 1963 perustettiin Palestiinan vapautusjärjestö. Siis tuona aikana, jolloin nämä palestiinalaiset asuivat länsirannalla ja Itä-Jerusalemissa ja olivat kaikessa mukana, mitä Temppelivuorella vanhassa kaupungissa tapahtui. Miksi heidän täytyi perustaa Palestiinan vapautusjärjestö? Jordania ei sitä vastustanut tietenkään, vaan tämä koko Palestiinan vapautusjärjestö oli perustettu tarkoituksenaan ajaa juutalaiset pois siltä osalta Israelia, jossa he tuolloin asuivat. Tämän tunnustavat kaikki osapuolet, mutta kukaan ei uskalla vetää sitä asiaa riittävän korkealle ja ymmärtää sitä todellista pohjaa, mikä tässä on, eli uskonnollinen tausta-ajattelu. Tuo alue kuuluu yksinomaan tai sen pitäisi kuulua islamin uskoa harjoittavalle ryhmittymälle. Tullaan näihin hengellisiin vastakkainasetteluihin. Eli jälleen niin kuin alussa teille sanoin, Raamattu vastaan Korani, islam vastaan juutalaisuus ja kristinusko, Muhammed vastaan Jeesus ja niin edelleen. Nämä ovat ne todelliset vastakkainasettelut tämän päivän Lähi-idässä. Ja sieltä kumpuavat ne kaikki väkivaltaisuudet, jotka toinen osapuoli haluaa väistämättä toteuttaakseen omaa uskontoaan. Ja toinen osapuoli tietysti ymmärtää, että Jumala on tämän meille antanut, ja me luotamme siihen, että hän pitää sanansa ja lupauksensa. Siksi palestinalaiset eivät tule neuvottelupöytään, koska heidän olisi tuossa neuvottelupöydässä pakko tunnustaa tietyt tosiasiat, jotka kansainväliset yhteisöt ovat heillekin asettaneet. He eivät voi tulla neuvottelupöytään, vaikka heitä sinne on maaniteltu, sillä heidän pitäisi saadakseen oma valtionsa, heidän pitäisi tunnustaa juutalaisvaltion oikeus olla olemassa sillä alueella, joka heille sitten ei kahden valtion jaossa olemaan. He eivät voi sitä tehdä, koska heidän Koraninsa määrittelee asiat toisin. Ja määrittelee, että tuo alue, mihin muslimi kerran on jalkansa asettanut ja valloittanut, sen on kuuluttava islamille ikuisesti. Ja he perustelevat sitä tietenkin omalla lähihistoriallaan vuodesta 1517 vuoteen 1917, eli tuon 4 vuosisadan ajan koko Levantin alue, ennen Bysantin alue ja sitten Levantin alue, Pohjois-Afrikka, osa Balkania kuului islamilaiselle Turkin ottomaaniselle imperiumille. Ja edelleen kun he pitävät esillä omaa eskatologiaan, siis oppia lopun ajoista. Me
kristityt meilläkin on oppi lopun ajoista. Se on eräs allekirjoittaneen tällaisista pääteemoista ollut jo 5 vuosikymmenen ajan. Mutta myös islamilla on eskatologia. Heidän oppinsa lopun ajoista poikkeaa huomattavasti Raamatun ilmoittamasta lopun aikojen tapahtumajärjestyksestä. Kun meillä on ajatuksena, odotuksena on, että meidän vapahtajamme Jeesus palaa takaisin fyysisesti ja hänen omansa seuraavat häntä mukana, niin kuin profeetta Sakaria asian ilmaisee ja myös ilmestyskirja, niin islamin oppia tunnustavat, odottavat heidän tällaista sitaateissa messias-hahmoaan al-Mahdia palaavaksi. Al-Mahdi on arabia, se tarkoittaa oikeaan johdettu. Ja tällainen hahmo on elänyt lapsena, kuulemma noin 9-11-vuotiaana. Hän oli jonkinlainen lapsi Nero, hän katosi yllättäen, mutta oli ilmoittanut, että hän näkee palavansa takaisin aikojen lopussa. Ja hänen ympärilleen on nyt sitä rakennettu islamissa tällainen sädekehä. Se löytyy myös Koranista, Muhammedin omistakin lausunnoista, että hän palaa aikanaan takaisin ja hän tulee valloittamaan koko maailman islamille. Kun meidän lähetyskäskyssämme sanotaan, että menkää kaikkeen maailmaan, tehkää kaikista kansoista minulle opetuslapsia, niin islam tulkitsee asian siten, että Mahdi ottaa avukseen, lainaa meidän raamattumme Jeesusta, ja hänen avullaan he alistavat koko maailman islamille. Heidän kenenkään ei tarvitse uskoa välttämättä islamiin, Muhammedin, Koraniin ja Allahiin, mutta heidän täytyy alistua ja tunnustaa islamin ylivalta ja maksaa omasta harhaoppisuudesta veroa. Tämä on islamin eskatologia. Ja tämä ei voi toteutua ennen kuin tietyt olosuhteet Lähi-idässä ovat vallalla. Ja ne olosuhteet määritellään siten, että koko tuo alue, sen tulee olla puhtaasti islamilaista aluetta. Siis nyt koko Levantin alue tarkoittaa myöskin siis Syyria, Libanon, nykyinen Israel, Jordania ja niin edelleen. Sen täytyy olla puhtaasti islamilaista aluetta. Mutta siellä täytyy olla valtio nimeltä Filasteen, eli Palestiina, jonka pääkaupunkina tulee olla Al-Quds, eli Jerusalem. Ja siellä ei saa olla siis muita uskonnollisia valtioita, ainoastaan islamin uskoa tunnustavia valtioita. Siksi he eivät voi milloinkaan tunnustaa juridisesti, virallisesti, että juutalaisvaltion oikeus olla olemassa on juuri tuolla paikalla. Näitä uskonnollisia elementtejä ei haluta ottaa esiin, kun neuvotellaan jossain, kun puhutaan näistä asioista, puhutaan pikemminkin poliittisista asioista ja syyllistetään Israel haluttomuudesta ymmärtää palestinalaisten ongelmaa ja haluttomuudesta antaa heille omaa valtiota, vaikka ihmiset tuolla alueella, kaikki nuo ihmiset noilla alueilla, niin Israel kuin arabit, palestinalaiset, tietävät täsmälleen tasan tarkkaan, mistä on kysymys. Mutta kun ne tullaan tänne, tuodaan ne asiat tänne länsimaisiin neuvottelupöytiin, niin nämä uskontoelementit lakaistaan maton alle. Ei uskonnolla mitään merkitystä asioiden kanssa, nyt puhutaan vain politiikkaa. Tämä on valitettava tosiasia ja siksi haluttomuus ymmärtää koko tuon alueen uskonnollisista taustoista pohjautuvia väkivaltaisuuksia. Ne leimataan poliittiseksi ja kaadetaan tuo Israelin haluttomuudeksi antaa palestinalaisille jotakin heille kuuluvaa. Tosiasiat ovat tällaisia, se että niitä naamioidaan sitten tiettyjen erilaisten elementtien taakse, ei muuta sitä tosiasiaa, että juuri tämä uskontokysymys on se, mikä koko alueella on se ydinkysymys.
Miksi ei ole neuvoteltu enää yli 10 vuoteen, on juuri se, että nämä tunnustamisasiat eivät yksinkertaisesti sovi neuvottelupöytään. Ne täytyy hyväksyä etukäteen, muutoin ei kannata lähteä neuvottelemaan. Meistä ehkä tuntuu tämä uskontoelementti täällä hieman vaikealta käsittää, mutta vielä vaikeammalta se tuntuu tuolle tavallisesta kadunlaajasta ja politiikoista, jolla ei ole uskonnosta juuri mitään muuta käsitystä, ainakaan suomalaisilla, kuin mihin meidän poliittinen suuntauksemme on lähtenyt alas ajamaan Raamatun arvovaltaa. Uskonto ei ole mikään elementti, eikä se ole mikään määrittelevä tekijä enää. Se on joku historiallinen jäänne, sanotaan mieluummin. Nyt puhutaan tosiasioita, faktoista ja eletään tätä päivää, ollaan nykyaikaisia ja viisaita. Nämä Jumalan elementit eivät kuitenkaan kadonneet milloinkaan mihinkään. Ne ovat edelleen voimassa ja ne tulevat toteutumaan. Haluamme me sitä sitten tai emme. Tämän päivän juutalainen on monessa mielessä israelilainen, joka asuu maassa. He ovat tavattoman vaikeassa henkilökohtaisessa asemassa. Mä otan teille esimerkin. Ajatelkaapa itseänne. Te kävelette Jerusalemin kadulla esimerkiksi. On kipa päässä, tunnustaudutte juutalaiseksi. Alueella kävelee, asustelee ja kulkee myös palestiinalaisia, joilla on luvattu maksu siitä, että hän surmaa teidät. Tämä on edelleen voimassa oleva Palestiinan niin sanottuun lakiin sidottu asia. Vain 2 viikkoa sitten haudattiin äiti ja hänen 2 tytärtään. He olivat ajamassa autolla Jordanjokilaaksoa pitkin ja yhtäkkiä tielle pomppasi palestinalaiset, niitä taisi olla 2, jotka ampuivat konepistolilla heidät siihen autoonsa. 2 teini-ikäistä tytärtä kuolivat välittömästi, äiti seuraavana päivänä sairaalassa. Nousi valtava halo tietenkin, mutta siihen tuli sellainen epämiellyttävä vastenmielinen piirre, että saman tien seuraavana päivänä Palestiinan auktoriteetti itsehallinto Mahmud Abbasin johdolla ilmoitti, että nämä 2 surmaajaa saavat 1 000 000 US$ palkkioksi tästä surmatyöstä. Ja me, eurooppalaiset ja Yhdysvallat, molemmat olemme rahoittamassa, Belgia vielä lisäksi, olemme rahoittamassa tätä tällaista korvamerkitsemätöntä rahaa palestiinalaisille, jossa ensin opetetaan koulukirjoissa tällaisen toiminnan ihannoimista, marttyyriöiden sädekehän korottamista, juutalaisten surmaamista, jonka sitten Allah palkitsee paratiisissa ja Mahmud Abbas jo täällä ajassa. Nämä ovat täysin kiistattomia faktoja joka ikinen. Niin eräs kolumnisti kirjoittikin, luinkin sen teille. Karmeaa todellisuutta on se, että joka päivä jokainen juutalainen Israelissa kirjaimellisesti kävelee ympäriinsä hintalappu otsassaan tai dollarimääräinen palkkio päähineessään. Jos olet juutalainen Israelissa, jokainen päivä on sinun kohdistuvaa palkallista metsästysaikaa. Sinulla ei ole mitään rauhoitusaikaa. Olet palkkio hinnoiteltua saalista. Israelin tiedotusministeri Nir Barkat, jonka tunnettiin aikaisemmin Jerusalemin monivuotisena pormestarina, puhui noiden 3 viattoman ihmisen hautajaistilaisuudessa ja hän vaati, että nyt maailman olisi vihdoin ja viimein herättävä näkemään tämä todellisuus.
mutta maailma ummistaa silmänsä. Heidän mielestään ehkä juutalaiset ansaitsevat tuon, sillä samaan aikaan antisemitismi on edelleen voimakkaassa nousussa. Eivät nämä ole mitään miellyttäviä asioita puhua, mutta kun kukaan täällä Suomessa, en tiedä kuka muu, puhuu näistä asioista niiden oikeilla nimillä, kun itse joudun ja saan tehdä, niin mä tuon nämä asiat esille. Nämä ovat sellaista vastenmielistä todellisuutta, mutta jossa tämän päivän israelilainen joutuu joka ikinen päivä elämään. Joka vuosi tämä samainen Palestiinan itsehallinto, joka saa kaikki rahansa avustuksina Yhdysvalloilta, Euroopalta ja muutamilta arabivaltioilta, maksaa lähes 400 miljoonaa dollaria näitä palkkiorahoja niille, jotka ovat surmanneet juutalaisia. Istuvat vankiloissa, he tienaavat tavattoman hyvin. Siitä on tullut sellainen kaupallinen, oikeastaan tavoiteltava bisnes. Parhaat saavat 2000–5000 dollaria kuukaudessa palkkiota, vaikka istuvat vankilassa. He ovat miljonäärejä, kun parin 30 vuoden kuluttua vapautuvat. Ja me maksamme nämä. Me länsimaiset rahoittajat osallistumme tähän. Vaikka sitä on pyydetty ja vaadittu monen otteeseen sekä Yhdysvalloilta että unionilta, että nämä pay for slay, eli palkkiomaksut, ne tulee keskeyttää välittömästi, niin palestinaiset ilmoittavat, että emme keskeytä näitä. Tämä on osa vapaustaistelua sionistista miehittäjää vastaan. Ja kun YK:ssakin on hyväksytty, että Israel on sionistinen miehittäjä, joka miehittää ikuista historiallista Palestiinaa, niin tämä asia käännetäänkin yhtäkkiä ymmärrettäväksi puolustustaisteluksi. Tässä Joe Biden ei suinkaan ansaitse sulkaa hattuunsa. Hän kouluttaa tällä hetkellä, mutta maksaa palestiinalaisille oman armeijan kouluttamisesta, joka aikana ei suinkaan tule olemaan mikään heidän tällainen turvallisuuselementtinsä, vaan hyökkäyselementti aikanaan Israelia vastaan. Mä mielellään kertoisin teille kivojakin asioita. Mutta jostain syystä mun täytyy tämä tuoda nyt teille esille. Sillä nämä on asioita, jotka meidän kaikkien tulee ymmärtää. Ja meidän tulee rukoilla niiden puolesta. Meidän tulee kantaa ropomme myös tuon Israelin ja evankeliumin työn hyväksi, sillä kaikkein parasta, mitä me voimme juutalaisen siskomme ja veljemme puolesta tehdä, on, että koettaa saada heidät ymmärtämään se, että myös Jeesus on kuollut myös heidän syntiensä sovittamiseksi, ja vain hänen kauttaan heillä on pääsy isän luo. Kiitoksia, kun jaksoitte kuunnella.